No niin, tervetuloa munkin puolesta kaikki sekä siellä Zoomin puolella että sitten täällä paikan päällä. Mä pönötän nyt täällä tietokoneen takana tämän esitelmän, jotta ääni kuuluu myös sinne sitten etäosallistujille. Ja on tosiaan Siiri Tuomenoja ja puhun nyt näistä varhaiskristillisistä, varhaiskeskiaikaisista hautamerkeistä tänään. Tämä aihe pohjautuu mun graduuni, joka valmistui siinä pandemia-aikana 2020. Ja mä olin mukana siellä Ristimäen kaivauksilla useana vuotena, jossa sitten tämän graduaiheeni sain. Eli Ristimäki on varmaan monelle teistä hyvinkin tuttu kohde, mutta nopealla vilkaisulla katsotaan missä se sijaitsee. Eli ollaan Aurajokilaaksossa. Ristimäki sijaitsee tuolla ihan Turun ja Kaarinan rajalla, mutta Kaarinan puolella. Ja kirkko on sinne rakennettu 1100-luvun loppupuolella todennäköisesti ja ollut käytössä 1200-luvun alkupuolelle. Ja paikan päällä on ollut jo ennen kirkon rakentamista ruumiskalmisto, joka on ehkä sieltä 1100-luvun loppupuolella otettu käyttöön. 1000-luvun loppupuolella otettu käyttöön. Seuraava dia. Ja kyseessä on tosiaan Suomen vanhin tunnettu kirkon paikka. Se on säästynyt aika hyvin myöhäisemmältä maankäytöltä, eli se on tuommoinen peltojen keskellä sijaitseva metsäinen saareke. Tässä on isojakokartta, näkyy tuolla vasemmassa alakulmassa. 1700 sinne on punaisella ympyröity toi alue, missä Ristimäki on silloin sijainnut. Eli se näkyy lähinnä tuommoisena peltojen keskellä olevana tyhjänä alueella, joka ei ole ollut viljelykäytössä. Ravattulan Kylämäki näkyy sitten tuolla kartan oikeassa yläkulmassa, eli samassa paikassa, missä se edelleenkin on. Ja ensimmäinen maininta Kylämäestä on kirjallisissa lähteissä vuodelta 1378. Eli todennäköisesti siellä on asutus jatkunut ihan näistä Ristimäen käytön ajoista. Ja sitten tässä näkyy kartta Ristimäestä, jossa on kirkko täällä mäen eteläpuolella. Kirkkomaata on ympäröinyt aita, jossa on ollut tuommoinen kivipohjustus. Mahdollisesti siinä on voinut olla myös jonkinlainen puinen aitarakenne päällä, tai sitten se on voinut olla enemmän tämmöinen symbolinen, vain kivestä rakennettu matala aita. Koko kirkkomaa on täynnä hautoja, niitä on siellä useita satoja. 61 on niistä tutkittu kokonaan, eli on kaivettu ihan pohjaan asti. Ja tämä mun tutkimusaineistoni perustuu enimmäkseen niihin kokonaan kaivettuihin hautoihin, koska silloin se on mukavampi, kun sitä voi tutkia kokonaisuutena. Sen lisäksi täällä kirkon kuorissa alttarin kohdalla on tämmöinen muistoristin perustus. Eli sen jälkeen, kun kirkko on jäänyt pois käytöstä, niin sinne on myöhemmin vielä pystytetty tämmöinen muistoristi, josta sitten tämä Ristimäen nimi on tavallaan säilyttänyt sitten sen muistoristin muiston. Ja haudoista vielä sen verran, että ne on kaikki samansuuntaisia kuin kirkko. Eli mä puhun itä-länsisuuntaisista haudoista, mutta käytännössä ne on lounaiskoillissuuntaisia täällä, niin kuin on monella näistä varhaiskristillisistä kalmistoista. Mutta se on tämmöinen pyrkimys siihen kristilliseen itä-länsisuuntaan. Muutenkin ne on hyvin tämmöisiä perinteisiä kristillisiä hautauksia, eli niissä ei ole ihan hirveästi hautaantimia, eli tämmöisiä varsinaisia esineitä, mitä olisi sinne mukaan laitettu, vaan ne on joko pukuhautauksia, eli on haudattu juhlavaatteessa ihmiset ja siihen kuuluvine koruineen, tai sitten on ihan tyhjiä hautauksia, tai siis arkeologisesti tyhjiä hautauksia, eli silloin se ihminen on haudattu esimerkiksi käärinliinoissa, joko arkussa tai ilman arkkua, ja siitähän ei ihan hirveästi sitten jää arkeologisia jälkiä. No sitten, katsotaan aluksi hiukan, että millaisia nämä varhaiskristilliset hautakivet on. Ja tosiaan me nyt liikutaan siellä varhaiskeskiajassa tai rautakauden ja keskiajan taitteessa.
ja nämä liittyy hyvin vahvasti kristinuskon omaksumiseen, joten sen takia mä puhun näistä varhaiskristillisinä hautakivinä jatkuvasti. Ja Suomen tunnetuimpia hautakiviä on nämä kaiverretut hautakivet, jotka on kaikista näyttävimpiä, ja nämä on myös sellaisia, joita on kaikista eniten tutkittu. Nämä on selkeästi saanut vaikutteita muualta, eli esimerkiksi Ruotsin varhaiskristillisistä hautamonumenteista. Ja tässä on kuvassa muutamia esimerkkejä, jotka on Suomen näitä luultavasti kaikista vanhimpia kaiverrettuja tai muokattuja varhaiskristillisiä hautakiviä. Täällä on ensinnäkin oikeassa reunassa on Raision kirkon kuuluisat hautakivet. Ne todennäköisesti ajoittuu sinne 1100-1200-luvun taitteeseen. Niissä on sekä tuommoista kristillistä symboliikkaa, siellä näkyy sauvaristiä, että sitten on eläinhahmoja ja auringonpyörää. Ja nämä on myöhemmin päätynyt myöhemmän kirkon kynnyskiviksi siellä, ennen kuin ne on nyt nostettu sitten vähän paremmalle paikalle esiin sinne kirkkoon. Vastineita näille on muun muassa Kotlannista ja Virosta. Ja nämä on siinä mielessä poikkeukselliset, nämä Raision kirkon kivet, että ne on tehty graniitista, koska suurin osa näistä varhaiskristillisistä hautakivistä on tehty kalkkikivestä tai jostain muusta tämmöisestä pehmeästä kivilajista, jota on ollut helppo muokata, helppo kaivertaa. Tuommoinen graniitin muokkaaminen, niin voin kuvitella, että se on ollut aikamoinen taidon näyte, että siihen on saatu noinkin upeat kuviot aikaiseksi. No sitten täällä toisessa reunassa on Maariankirkon hautakivi, tai Maariankirkosta löytynyt, ja se on Suomen vanhin vuosiluvun sisältävä hautakivi. Eli esimerkiksi nämä Raisionkivet on täytynyt ajoittaa ihan muiden vastineiden perusteella ja näiden kuvioiden perusteella, mutta tästä Maariankivestä me tiedetään, että siihen on kaiverrettu vuosiluku 1290, ja siinä on jopa vainajan nimi, Ingigerd, eli suomalaisittain Inkeri. Hän on ollut Petruksen, eli Pietarin leski, ja ilmeisen varakas nainen. Tälläkin löytyy vastineet Ruotsista samalta vuosisadalta 1200-luvulta, ja todennäköisesti tämäkin kivi on tilattu Kotlannista. Maarian kirkkoahan liittyy semmoinen 1700-luvulla tallennettu kansantarina, jonka mukaan kirkon olisi rakentanut Inkeri-niminen ylhäisä nainen, mutta tämä tarina voi tietenkin olla ihan peräisin vaan siitä, että siellä on ollut tämä hautakivi, jossa on ollut tämä nimi, joten se on vähän vaikea sanoa, että pitääkö tämä paikkaansa. Mutta joka tapauksessa siellä on jossakin kohtaa asunut Inkeri-niminen nainen, joka on tämmöisen upean hautakiven sitten saanut. Ja sitten tässä keskellä on vähän erilainen hautakivi, eli tämä sijaitsee tuolla Laitilan Untamalassa ja on ristitty Kalevalan pojan viikatteen tikuksi. Tämä on kanssa yksi niitä kaikista tunnetuimpia varhaiskeskiaikaisia hautakiviä Suomessa. Ja tämä nimi tulee siitä, että tähän liittyy kansantaru, jonka mukaan Kalevalan poika olisi vihastuksissaan viskannut sen tikkunsa. Yhden tarinan mukaan ilmeisesti ainakin, koska vaimolla kesti liian kauan vesikipon noutamisessa. Ja se on sitten jäänyt törröttämään tähän maahan pystyyn. Pitkään tätä pidettiin jopa esihistoriallisena tätä hautakiveä, mutta Ella Kivikoski kaivoi 50-luvulla sen ympäristöä ja totesi, että siellä on 2 ruumishautaa. Niillä ei toistaiseksi ole vielä tarkkaa ajoitusta, mutta ehkä 1200-luvulta voisi olla nämä haudat peräisin. Tässä Laitilan kivessä ei ole kaiverruksia, mutta se on voimakkaasti muokattu, että siihen on saatu toi tommonen nelikulmainen muoto. Joten se menee mun kategoriassa näihin tämmöisiin kaiverrettuihin kautta voimakkaasti muokattuihin varhaiskristillisiin hautakiviin. Mikä ei ole se varsinainen aihe, mitä mä oon tutkinut, koska nämä muokatut kivet, niin nämä on ensinnäkin näitä on Suomesta ihan vaan kourallinen, ne on aika hyvin tutkittu, ja ne on tällaisia yhteiskunnan yläluokalle teetettyjä hautakiviä. Eli
hautakiven on tähän aikaan saanut tällaisen kaiverretun hautakiven vaan joko papiston jäsen tai sitten yläluokkaan kuulunut mies tai nainen. Ruotsissa on teetetty kiviarkkuhaudasta rekonstruktio, joka tuli moderneilla tämmöisillä kivenhakkaajan työvälineillä, niin sen tekeminen kesti noin 160 tuntia ja se tuli maksamaan 15 000 euroa. Ja nykyrahassa varmaan vielä enemmän, koska tästä teettämisestä on nyt jonkin verran aikaa. Joten tämä ehkä antaa vähän viitettä siitä, että minkälainen investointi tämmöisen kaiverretun kiven teettäminen on ollut silloin varhaiskeskiajalla. Eli se ei todellakaan ole ollut joka miehen hautakivi. Sen lisäksi, että on ollut nämä teettämiskulut, niin sitten on tietenkin ollut kuljetuskulut. Eli nämä kivet on käytännössä aina tuotu ulkomailta ja kuljetettu sitten meren yli. Yleensä joko Baltiasta tai Ruotsista ne on tullut tänne Suomeen. Tässä kuvassa on esimerkkeinä Ruotsista Nävelsjöstä tällainen riimukivi, joka voisi olla esimerkiksi esikuvana toiminut tuolle viikatteen tikulle, eli siinä on tämmöistä hyvin, hyvin samankaltaista muotokieltä. Ruotsissahan nämä riimukivet on ihan suoraan, tai siis kristilliset hautakivet on ihan suoraan jatkumoa näille riimukiville, eli siinä ei ole mitään semmoista ristiriitaa. Ja toisena esimerkkinä näistä yläluokan hautakivistä Ruotsista on tämmöinen Eskilstuna-haudaksi, Eskilstuna-kistaksi kutsuttu hautamonumentti, joka siis voi koostua jopa 5 tämmöisestä kivestä, eli siinä on voinut olla vielä tuossa tavallaan haudan katteena yksi kivi. Ja on välillä ollut hyvin koristeltu ja värikkäästi maalattuja, joten tosiaan nämä ei ole ollut ihan joka miehen hautakiviä. No sitten tämän alustuksen jälkeen siirrytään siihen mun varsinaiseen aiheeseeni, eli kansanomaisiin hautamerkkeihin. Ja tällä termillä kansanomainen mä tarkoitan tämmöistä yhteiskunnan laajan osan, eli kansan käyttämää tapaa. Ja tässäkin täytyy nyt painottaa, että edelleenkään ei todennäköisesti puhuta niistä kaikista vähävaraisimmista ihmisistä, koska me ei varsinaisesti tiedetä, minne ne köyhimmät, huono-osaisimmat on haudattu esimerkiksi rautakaudella, vaan ne, jotka näihin hautoihin on päätynyt, niin on ollut esimerkiksi Ristimäellä todennäköisesti paikallisia talonpoikia. Osa on voinut olla hyvinkin vauraita heistä, mutta kuitenkin tässä liikutaan nyt enemmän tavallisen kansan parissa, eli ei olla siellä ihan kaikista varakkaimmassa prosentissa, jotka on teettänyt näitä kaiverrettuja hautakiviä. Mutta jos esimerkiksi olette käynyt katsomassa sen Ristimäen muinaispuvun tuolla kakkoskerroksessa, niin eihän se ole minkään köyhän naisen puku ollut, että sinne on tilattu väriaineita tai ehkä jopa kankaita ulkomailta ja on ollut todennäköisesti melko varakas tämäkin ihminen. Mutta joo, nämä kansanomaiset hautamerkit joka tapauksessa on ollut enemmän tällaisia merkkejä, joita paljon suuremmalla osalla ihmisistä on ollut mahdollisuus sitten kuolemansa jälkeen saada. Ne on siis toisin sanoen kaivertamattomia, mitään nimiä, vuosilukuja tai muutakaan tekstiä sieltä ei löydy. Ylipäätään yleensä joko muokkaamattomia tai sitten hyvin kevyesti muokattuja kiviä. Kivien lisäksi on käytetty myös puisia hautamerkkejä. Niistä on tietenkin voitu enemmän sitten koristella. Puun työstäminen on paljon helpompaa. On voitu ehkä laittaa vaikka joku suvun vaakuna. Tätähän me ei tiedetä, mutta ainakin voisin kuvitella, että se olisi ollut mahdollista. Näitä kansanomaisia hautamerkkejä ei ole tutkittu niin paljon kuin noita kaiverrettuja. Tietenkään nämä ei ole niin hienoja ja näyttäviä, mutta hajanaisesti näitä on Suomessakin 30-luvulta lähtien kuitenkin tutkittu. Tässä on nyt esimerkkikuvina on tuolta Hiittisten Kyrkbundetista tämmöinen laakamainen hautakivi. Tällekin on esimerkiksi vastineita Ruotsissa. Ja sitten toisena esimerkkikuvana on Ahvenanmaan Saltvikin hautausmaalta tämmöinen
hautalauta, joka tämä on siis nyt huomattavasti nuorempi. Puhutaan todennäköisesti 1800-1900-lukujen taitteesta. Mutta ihan vain esimerkkinä siitä, että miltä tämmöinen puinen hautamerkki esimerkiksi olisi voinut näyttää. No sitten, ennen kuin mennään Ristimäelle, niin vielä yksi dia. Eli minkä takia näitä hautoja oikeastaan edes merkittiin? No ensinnäkin kannattaa kiinnittää huomiota siihen sanaan merkki. Sehän tarkoittaa jonkun asian osoittamista, jonkun muistissa pitämistä. Se voi toimia jonkun asian symbolina. Ja sitten siitä tulee nämä johdannaiset, merkitys, merkittävä. Ja nämä kaikki oikeastaan liittyy niihin hautamerkkeihin. Eli joku asia on ollut sen verran tärkeä, että se on tällaisen saanut. Muistissa pidettävä ja tärkeä. Näiden se tärkein tarkoitus on ainakin mun mielestä ollut ihan käytännönläheinen, eli sen haudan merkitseminen, jolla on sitten suojattu tätä vainajaa myöhemmin kaivetuilta haudoilta. Ja toisaalta, koska se hauta on ollut merkittynä sinne maastoon, niin se on mahdollistanut sitten vaikka myöhemmät muistorituaalit. Tässä on esimerkkikuva tuolta nykyiseltä Venäjältä, entiseltä Viron Setumaalta, jossa vietetään ortodoksisella hautausmaalla tämmöistä Pyhän Yrjön päivän muistoateriaa. Todennäköisesti myös täällä katolisella puolella niin tämmöisiä jonkinlaisia muistorituaaleja on haudoilla silloinkin haluttu tehdä. Ja voisi ehkä kuvitella, että se hautapaikka säilyisi siellä pitkäänkin maastossa, niin kuin on tässä toisessa esimerkkikuvassa, jossa on rekonstruktio yhdestä Ruotsin kirkkomaasta. Mutta todellisuudessa siinä kohtaa, kun se hauta kaivetaan ja luodaan umpeen, niin sinnehän jää hetkeksi aikaa semmoinen kumpu, koska sinne on tullut se arkku ja ihminen, tai ei aina arkkua, mutta välillä arkku ja aina se ihminen laitettu sinne kuoppaan. Mutta se kumpu itse asiassa tasoittuu hyvin nopeasti, eli sitten kun vesi sataa maan läpi, kasvillisuus peittää loput kaivelun jäljet, niin se on arvioitu, että ihan muutamassa vuodessa ne hautakummut siellä tasoittuu. Ja sen jälkeen sitä hautapaikkaa voi olla aika vaikea siellä maastossa nähdä, jos sitä ei ole erikseen merkitty. Eli esimerkiksi tässä kuvassa, niin jotta nämä haudat täällä tällainen, niin sinne on täytynyt tuoda muualta sitä maata, eli rakentaa ihan semmoinen hautakumpu, mitä on sitäkin kyllä tehty, mutta esimerkiksi Suomessa aika vähän kuitenkin, että se ihan tavanomainen tapa on ollut se, että on kaivettu hautakuoppa ja ne samat maat on laattu siihen päälle. Ja sitten sinne varsinaisesti Ristimäelle. No, katsotaan ensin vähän tätä hautamerkkien käytön yleisyyttä. Hautamerkistähän ei välttämättä jää mitään arkeologista jäännettä näkyviin, jos se on tehty orgaanisesta aineesta, yleensä puusta esimerkiksi. Joten se, miten tätä käytön yleisyyttä mun mielestä kannattaa tarkastella, niin on juurikin sen kautta, että onko nämä haudat säilynyt siellä ehjinä myöhemmin kaivetuilta hautauksilta. Just sen takia oli tämä pohjustus, että kuinka nopeasti ne merkit ruumishautauksesta siellä oikeasti maastossa katoaa. Sitten kun puhutaan tästä, että onko hautakuoppa leikkautunut, niin täytyy erottaa se, että onko se myöhemmin kaivettu hauta, niin onko se leikannut sitä vainajaa ja sitä mahdollista arkkua, jolloin se ei ehkä ollut tarkoituksellista, se on tavallaan tuhonnut sen haudan, vai onko se hautakuoppa leikannut sen vanhemman haudan näitä reunoja, eli tätä niin kuin hautakuopan reunoja. Silloin ei tavallaan ole kyse siitä, että se vanhempi hautaus olisi tuhoutunut, vaan näitähän on tietenkin myös tarkoituksella hautoja haluttu kaivaa mahdollisimman lähelle. Esimerkiksi voisi kuvitella, että perheessä tai talossa samat henkilöt on saatettu haudata sinne vierekkäin. Joten sen takia täällä nyt diagrammissa on eri kohdassa ehjät haudat ja
tai siis ehjiin hautoihin kuuluu myös ne, jossa hautakuopan reunat leikkaantuvat. Ja Ristimäellä niin näistä mun tutkimista haudoista, jotka on siis ne 61 pohjaan kaivettua hautaa, niin ainakin 93% on säilynyt ehjinä. Niistä 15% se hautakuopan reuna leikkaantuu, eli ne on vaan haluttu kaivaa mahdollisimman lähelle toisiaan. Ja jos me ajatellaan, että se hautaustoiminta on jatkunut siellä melko pitkään, se on alkanut ehkä silloin 1000-luvun lopulla, jatkunut kirkon käytön ajan, jonkin verran myös kirkon käytön loppumisen jälkeen, todennäköisesti sinne on haudattu, niin siellä voi olla ainakin 150 vuoden ajalta, ehkä jopa lähemmäksi 200 vuotta niitä hautoja. Ja ne on kuitenkin kaivettu sinne aika tiiviisti, se on ollut aidattu pieni alue, niin tästä voidaan tehdä se päätelmä, että suurin osa niistä haudoista on ollut hyvin todennäköisesti merkittyjä, koska muuten ne olisi tuhoutunut ne haudat sitten myöhemmin kaivettujen hautojen yhteydessä. Muilta keskiaikaisilta hautausmailta me tiedetään, että on tämmöistä ihan rivimäistä järjestystä, mikä tietenkin myös kertoo siitä, että siellä on ollut hautamerkkejä, vaikka ei olisikaan näitä kivisiä merkkejä löytynyt. Eli silloin siellä on ollut puisia merkkejä, jotka on myöhemmin sitten maatunut. Ristimäellä tällaista rivimäistä järjestystä ei vaikuttaisi olevan, vaan ne on jonkinlaisessa epämääräisemmässä järjestyksessä, ehkä just talo-perhekohtaisesti, kukapa sen tietää. Mutta joka tapauksessa niillä on varmasti jonkinlainen systeemi siellä ollut. Tässä on esimerkkikuvana itse asiassa tämä hauta 41/2016 on se muinaispukuhauta. Eli jos olette käynyt sen näyttelyn katsomassa, niin se oli tästä haudasta nostettu se vainaja. Ja tässä näkyy just tavallaan se, että nämä haudat, jotka on numeroilla 54-57, on selkeästi ne vanhimmat haudat. Sitten sinne on kaivettu nämä haudat 53-56 myöhemmin. 53 on kaivettu tuollain toisen haudan viereen, eli se ei ole tavallaan tuhonnut aikaisempaa hautausta, mutta sitten täällä on tämä hauta 56, jota kaivaessa on lohkaistu palat noiden kahden vanhemman haudan myös arkuista, eli tämä ei varmastikaan ollut tarkoituksellista tuhota niitä varhaisempia hautoja. Mutta tämä on niitä poikkeuksia, eli Ristimäellä on tosiaan hyvin vähän tällaisia hautoja, missä nuoremmin kaivetut haudat olisi tuhonnut niitä vanhempia. No sitten mennään vähän tarkemmin näihin hautarakenteisiin, joita Ristimäellä on käytetty. Mä oon näistä luonut tämmöisen typologian, että minkälaisia erilaisia rakenteita siellä on ollut, ja ne voisi oikeastaan jakaa kahteen pääryhmään. Eli numerolla 1 on merkitty tämmöisiä yksittäisiä hautarakenteita, ja numeron 2 rakenteet on sitten tällaisia enemmän koko sitä hautakuoppaa peittäviä. Ja sitten on vielä muutamia erikoistapauksia. Katsotaan ensin tätä ryhmää 1. Eli siinä tosiaan hautakuopan päädyssä tai keskellä tai näiden yhdistelmänä on se hautamerkki. Hautamerkki voi olla siis kivi, se voi olla puinen rakenne, se voi olla useita kiviä. Ja niin kuin näistä esimerkkikuvista näkee, niin se voi olla myös epäsymmetrinen se rakenne. Eli voi olla hautamerkki vaikka siellä vainajan pään kohdalla ja keskellä hautaa, mutta sitten jalkopääty on tyhjä tai toistepäin. Ja palataan tähän diaan vielä myöhemmin, mutta katsotaan muutama kuva siitä, miltä nämä on näyttänyt. Eli tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa niin näkyy just tämmöinen jalkopäähän laitettu hautamerkki. Nykyään on ehkä aika tyypillistä, että hautamerkit sijaitsee siellä vainajan pään kohdalla, niin kuin nykyisillä hautausmaalla, mutta tähän aikaan se on voinut olla ihan kummassa päässä sitä hautaa tahansa, tai sitten molemmissa. Ja itse asiassa se jalkopäätyyn asetettu merkki on suurin piirtein yhtä yleinen kuin sit sinne
vainajan pään kohdalle asetettu hautamerkki. Kaikista yleisin merkintätapa on sitten tämä, mikä näkyy tässä keskimmäisessä kuvassa, eli siinä on hautakuopan molempiin päätyihin asetettu kivet. Näillä katkoviivoilla on tosiaan merkitty sitä hautakuoppaa tässä molemmissa kuvissa. Ja tässäkin näkee, että nämä kivet on täällä kallistuneita. Ne on ollut alun perin hyvin todennäköisesti pystyasennossa, mutta vuosisatojen kuluessa siellä sitten kaatuneet. Se, että tämä on yleisin merkintätapa, on minusta hyvin loogista, koska se on tavallaan kaikkein optimaalisin tapa. 2 kivellä saa jo merkattua koko sen hautakuopan sijainnin hyvin luotettavasti, että missä se on ollut. Ja sitten on vielä esimerkkinä tämmöinen keskellä hautaa oleva kivi. Tässä ei nyt näy sitä hautakuoppaa, mutta tämä on ollut tämmöinen hyvin pieni lapsen hauta, jossa tämä pystykivi on sijainnut. Ja tämmöiset keskellä kuoppaa asetetut kivet, niin ne onkin nimenomaan tämmöisissä pienissä lastenhaudoissa toiminut ehkä kaikista parhaiten, koska silloin ei ole ollut sitä pitkää hautakuoppaa, mikä olisi tarvinnut molemmat päädyt merkitä, että missä se nyt on sijainnut. Tästä ekasta kuvasta voisin vielä sanoa, että tässä siis tosiaan tämä suurin kivi on todennäköisesti ollut se varsinainen merkkikivi, ja sitten täällä on näitä muutamia pienempiä kiviä, joita on esimerkiksi voitu käyttää sen kiven tukemiseen, että se on saatu pysymään vakaasti paikallaan. Ja toki osa niistä on varmasti myös ihan haudan täyttämään kiviä, eli ne on hautaa kaivettaessa tullut esiin, ja sitten kun se on ladottu umpeen, niin ne on vaan laitettu sinne takaisin sitten mukana. No sitten palataan tähän taulukkoon ja katsotaan hiukan ryhmää 2, eli laajemmin sitä koko hautakuoppaa peittäviä rakenteita. Nämä on Ristimäellä vähemmistössä, mutta niitä kuitenkin on. Eli missäs kohtaa ne nyt menee täällä? Tuolla, ai niin, tämä mun hiiri ei nyt näy, mutta ne on tuolla diagrammitaulukossa tuolla keskiosassa. Eli niitä ei kauhean montaa näissä kokonaan tutkituissa haudoissa Ristimäellä ollut. Tutkimattomissa haudoissa oli jonkin verran enemmän kyllä, eli ei tämäkään mikään ihan niin kuin harvinainen merkintätapa ole Ristimäellä ollut. Esimerkkikuvia. Eli nämä yleensä koostuu 7-15 suuremmasta kivestä, jonka väliin on sitten usein asetettu vielä pikkukiviä. Näiden rivimäisten rakenteiden pituus vaihtelee aika paljon 160-250 sentin välillä. Ja se oikeastaan riippuu ihan täysin siitä, että kuinka pitkä se hautakuoppa on ollut. Yleensä tosiaan Ristimäellä puhutaan kiviriveistä, mutta sitten täällä oikeassa olevassa kulmassa näkyy tämmöinen rakenne, mikä voisi olla tämmöinen enemmän koko hautaa peittävä kivipeti. Mutta tämä oli semmoinen hauta, mitä ei otettu kaivauksella kokonaan esiin, joten me ei valitettavasti tiedetä täysin, että minkälainen se rakenne on ollut. Näitäkin rakenteita on voitu täydentää puisilla merkeillä. Siitä on jotakin viitteitä. Mä palaan niihin puisiin merkkeihin sitten tuolla esitelmän loppupuolella vielä. Sitten vielä katsotaan kerran tätä diaa. Ja täällä on tämän hautarakennekuvan oikeassa reunassa on vielä muutama tämmöinen erikoistapaukseksi luokiteltu hautarakenne. Eli ensinnäkin on haudan ulkopuolelle asetettu hautamerkki. Nämä kaikki aiemmathan on tosiaan sen varsinaisen hautakuopan päälle asetettu. Ja näillä haudan ulkopuolisilla merkeillä on sitten usein merkitty useampaa eri hautausta sillä samalla hautamerkillä. Ja näissä on myös hyödynnetty esimerkiksi luontaisia maakiviä. Mulla taitaa. Joo, täällä on esimerkkikuva. Eli tässä on tämmöinen arkeologien käyttämä vähän hassu termi maakivi, eli siis kivi, joka on ollut siellä mäellä paikallaan, varmaan jääkauden sinne tuoma, eli ei ihmisen liikuttama. Ja sitä on hyödynnetty niin, eli tässä tämä hautakuoppa, joka on merkitty katkoviivalla, niin toi kivi on sen siellä pääpuolella,
ja se ei nyt näy tässä kuvassa, mutta hautakuopan jalkopäätyyn on sitten pystytetty hautamerkki, eli se on mukavasti siinä saatu sitten vähällä vaivalla merkittyä. Ja tuolla näkyy nämä mustat läiskät, mitä näkyy kuvan taustalla, niin on muita hautakuoppia sitten siellä. Ja sitten on tosiaan näitä haudan ulkopuolisia merkkejä myös, jotka on ihan tuotu paikalle. Eli tässä vasemmanpuoleisessa kuvassa näkyy yksi Ristimäen suurimmista tai varmaan kaikista suurin näistä paikalle tuoduista hautakivistä. Tämä oli muistaakseni 58 senttiä korkea. Tämä oli ainoa näistä kivistä, joka näkyy niin kuin nykyiselle maanpinnalle jo ennen niiden kaivausten aloittamista. Tämä on säilynyt siellä pystyasennossa Ristimäellä, muutenhan siellä varmaan useampikin kivi olisi ainakin ihan pintaosiltaan näkynyt. Ja tällä kivellä on merkitty aikuisten hautaa ja lasten hautaa, niin kuin tuosta karttakuvasta ehkä hahmotatte, eli se on kuva siitä ylhäältä päin. Se on sijoitettu näiden hautojen väliin. Ja sitten yhtenä hautarakenteena on vielä nämä arkkujen päälle asetetut kivet, ja nämä ei tosiaan ole sitten hautamerkkejä, koska ne ei ole näkynyt sinne maanpinnalle, mutta selkeästi nämäkin on tarkoituksella sinne hautoihin asetettu. Ristimäellä tämä on hyvin harvinainen tapaus, sitä on vain 2 haudassa käytetty. Tässä asetettu vainajan päälle suoraan ton kiven alta on sitten saatu kaivauksilla siihen vainajaan liittyviä löytöjä jo. Tämä toinen tapaus on vähän epävarmempi, eli siinä näkyy heikosti oranssilla ympyröitynä noita ruumisarkkuun kuuluneita nauloja, ja tämä kivi on asetettu suoraan tavallaan sen arkun päälle. Tämä on taas sen verran pieni kivi, että musta tämä voi olla myös periaatteessa ihan täyttömaan kivi, eli niitä on tietenkin sinne myös täyttämään mukana laitettu, mutta toisaalta muilta kohteilta tiedetään, että jostain syystä on ollut tapana, niin kuin, ainakin jonkinlaisena tapana usein laittaa vainajan kasvojen päälle kivi, joten ihan sen takia otin sen tähän esimerkiksi mukaan, että voi olla myös kyse tarkoituksellisesta toiminnasta. No sitten, jos me verrataan vähän muihin hautapaikkoihin näitä Ristimäen havaintoja, niin hyvin samankaltaisia merkkejä ollaan myös muilla kalmistoilla käytetty. Eli hautakuoppaa päätyihin asetetut sekä jalkopäätyyn että pääpäätyyn, että kaikki muut variaatiot. Nämä merkit on hyvin tavallisia, rivimäiset rakenteet on hyvin tavallisia. Ja todennäköisesti näille onkin esikuvina toiminut nämä ruotsalaiset varhaiskristilliset haudat, jotka tosiaan ajoittuu sinne 1100-luvulle. Eli nämä haudan päätyyn asetut kivet voisi tietenkin symboloida näitä kiviarkun päätyjä. Ja sitten taas esimerkiksi tämmöiset rivimäiset tai koko hautaa peittävät rakenteet voi symboloida tämmöistä hautaa peittävää laakaa. Koska mun mielestä todennäköisesti on käytetty just niitä kivilajeja, mitä siellä paikan päällä on ollut. Ja esimerkiksi Ristimäellä, missä ei tämmöisiä laakamaisesti lohkeavia kiviä juuri ole ollut, niin sitten näitä hautalaakoja on ennemminkin symboloitu tämmöisellä rivimäisellä tai tämmöisellä kivipetimäisellä rakenteella. No yksi hautojen merkitsemistapa, jota Ristimäellä ei ole, niin on tämmöinen haudan ympäröiminen kivillä. Tämä on hyvin tyypillinen tapa erityisesti ortodoksikalmistoilla Itä-Suomessa ja luovutetussa Karjalassa, mutta niin kuin näistä esimerkkikuvistakin näkee, niin on myös käytössä muualla, kuten Euran luistarissa Ulvilan liikistössä. Ne voi olla tämmöisiä nelikulmaisia rakenteita tai sitten enemmän tämmöisiä soikiomallisia hautakuopan muotoisia. Jostain syystä näitä ei Ristimäellä kuitenkaan ole. En tiedä, mitä se merkitsee tai mitä siitä voi päätellä. Mutta... No sitten siirrytään vielä katsomaan vähän tarkemmin, minkälaisia nämä hautakivet sitten on ollut. Ja ensinnäkin, kun tulkitaan näitä kansanomaisia hautakiviä,
niin ne on pyrittävä erottamaan täyttömaan kivistä, mistä mä nyt tästä onkin varmaan jo useampaan kertaan maininnut. Eli kriteerit sillä, että se on hautakivi, niin ensinnäkin sen täytyy tietysti sijaita siellä hautakuopan yläosassa, jotta se on näkynyt silloiselle maanpinnalle. Kiven on oltava kooltaan riittävän suuri, mikä on tietenkin ihan loogista, ihan pieni murikka nyt ei ole kauhean hyvin siellä maastossa erottunut. Tai sitten mahdollisesti kiviä on oltava poikkeuksellisen suuri määrä siinä haudan päällä, että voidaan ajatella, että ne on siihen tarkoituksella tuotu. Myös kiven anomalinen tämmöinen poikkeuksellinen muoto tai väri voi kertoa siitä, että se on tarkoituksella hautakiveksi valittu. Ja tietenkin, jos se hautausmaa on muuten täysin kivetöntä, hienoa hiekkaa, mutta hautojen päällä on kiviä, niin voidaan aika varmuudella sanoa, että ne on siihen tarkoituksella tuotu. Tosiaan Ristimäellä kaikki nämä kivet on muokkaamattomia, kaivertamattomia luonnonkiviä. Ne on paikallisia kivilajeja. Geologi Jussi Kinnunen on tehnyt niille semmoisen silmämääräisen kivilajianalyysin ja sen todennut. Monet kivet on kulmistaan pyöristyneitä ja luultavasti ne onkin kerätty sieltä ympäröiviltä pelloilta aikoinaan, eli ne on siellä pyörinyt ja tietenkin myös jääkauden pyöristämiä ollut. Useimmat on kooltaan sen verran vaatimattomia, että ne on ollut yhden ihmisen kannettavissa tai ainakin vieritettävissä. Suurin hautakivi on tosiaan vaan 58 senttiä korkeudeltaan, että kyllä senkin nyt ainakin 2 ihmistä on saanut kannettua. Useimmat on semmoisia 30-40 senttisiä. Ja tietenkin osa siitä kivestä on sitten vielä jäänyt maan alle piiloon silloin, kun se on ollut sinne haudalle pystytettynä. Ja monet näistä on tosiaan alun perin asetettu pystyasentoon siihen haudan päätyyn, mutta löytyessään ne on usein joko vinottain kallistuneena tai sitten ihan lappeellaan makaamassa, niin kuin vaikka tässä esimerkkikuvassa. Tämä ei tietysti ole mitenkään ihmeellistä, koska tässä on aikaväliä nyt se ainakin 800 vuotta. Ja Ristimäki on toiminut muun muassa hevoslaitumena ja sikalaitumena aikojen saatossa, eli se ei ole mikään ihme, että niitä on siellä kaatuillut. No, mä oon määritellyt 3 tämmöistä tyypillistä muotoa näille hautakiville, eli viisikulmio, pitkänomainen ja laakamainen kivi. Tässä piirroksessa ne on tällaisina korostettuina tai sanotaanko liioiteltuina muotoina, eli tosiaan koska on kyse edelleenkin ihan muokkaamattomista luonnonkivistä, niin muoto on sitten sen mukainen, eli nyt oikea esimerkkikuva näistä. Niin ja sen voisin vielä sanoa, että vaan reilut 10% kaikista niistä hautakivistä, mitä Ristimäellä on käytetty, on muodoltaan täysin epäsäännöllisiä. Eli jollakin tapaa niitä on selkeästi muotonsa perusteella siihen käyttötarkoitukseen valittu. Esimerkkikuvissa näkyy 2 tämmöistä laakamaista hautakiveä, ja ne onkin varmaan niitä harvoja laakamaisia kiviä, mitä Ristimäeltä on löydetty, mikä tietenkin johtuu hyvin todennäköisesti siitä, että siellä kivilajit ei luontaisesti ole semmoisia, jotka lohkeiksi tuommoisiksi isoiksi laakamaisiksi kappaleiksi. Sen takia niitä ei haudoillakaan ole kauhean monessa paikassa käytetty. No näiden laakamaisten esikuvat on tietenkin hyvin helppo nähdä, niin kuin ehkä aiemminkin mainitsin, niin nämä tosiaan ruotsalaiset 1100-luvun hautalaat on todennäköisesti niiden esikuvina toiminut. Ja sitten tosiaan on käytetty näitä paikallisia kivilajeja, jos ei ole ollut tämmöistä niin kuin esimerkiksi kalkkikiveä, joka olisi lohjennut kauniisti tuommoisiksi laakamaisiksi. Ja näitä tunnetaan muiltakin kohteilta Suomesta, niin kuin esimerkiksi tässä on Hiittisten Kyrkundedista ja Ulvilan liikistöstä tämmöisiä laakakiviladelmia. No sitten on nämä pitkänomaiset kivet. Nämä on ehdottomasti yleisimpiä Ristimäellä, mikä on ihan luontaista. Näitä varmasti tuonne, kun menee pelloille katselemaan tai lähimetsiin, niin löytää paljon tällaisia sopivia kiviä.
Siinä, missä nuo laat on saattanut olla joko pystyasennossa, mutta myös lappeellaan sen haudan päällä, niin nämä pitkänomaiset on asetettu pystyasentoon sinne hautakovan päätyihin. Tämä kuvaan valittu esimerkki on yksi tämmöisistä säännönmuotoisemmista, eli se on tämmöinen ylhäältä päin katsoen jopa kolmiomainen ja hyvin tämmöinen suoraseinäinen kivi. Et suurin osa näistä kivistä on enemmän semmoisia pyöristyneitä pitkänomaisia kiviä. Ja tosiaan, niin kuin aiemmin mainitsin, niin näillä on voitu jäljitellä joko näitä kiviarkkuhautojen päätyjä, tai sitten toisaalta esimerkiksi tämmöisiä yksinään seisovia riimukiviä. No sitten kolmantena muotona on ehkä tämä mun mielestä mielenkiintoisin muoto, eli tämä viisikulmio, tai miksi sitä nyt haluaakaan kutsua, mutta joka tapauksessa näissä on tämmöinen kolmiomainen yläosa ja sitten tämmöinen suorempi kiven alaosa. Ja edelleenkin tässä disclaimerina, että koska nämä on luonnonkiviä, niin ne ei tietenkään ole ihan säännönmuotoisia, niin kuin näistä kuvistakin näkyy. Eli ne on yleensä vähän vinoja, epäsymmetrisiä, tai voi olla, että se viisikulmio muoto tulee esille vain yhdestä katselusuunnasta. Mutta näitä on yllättävän paljon Ristimäellä ja todennäköisesti myös muilla kalmistoilla, joten mä en usko, että tämä on ihan sattumaa, tämä kiven muoto, vaan että se on tarkoituksella valittu. Ja jos näiden esikuvia katsotaan, niin tämä tällainen hautakiven muoto, sehän on oikeastaan aika ikiaikainen, se on edelleenkin käytössä. Yksi alkuperä sillä voisi olla antiikin Kreikassa, jossa otettiin käyttöön tämmöinen pedimentti, eli arkkitehtuurissa sen rakennuksen päätykolmio, esimerkiksi temppeleissä otettiin käyttöön, ja se sieltä siirtyi hautakiviin. Eli siellä oli tämmöisiä stelai- ja naiskoi-hautamonumentteja, ja naiskos tarkoittaa kirjaimellisesti pientä temppeliä, eli siinä on tosiaan tuommoinen kolmiomainen yläosa ja suora alaosa. Niin kuin tässä nyt vaikka esimerkkikuvasta näkyy. Ja ne ei tietenkään suoraan niin kuin, hypännyt antiikin Kreikasta Suomeen, vaan nämä hautakivimuodot on säilynyt tuhansia vuosia sitten käytössä. Ja esimerkiksi Ruotsin näissä varhaiskristillisissä hautamonumenteissa, niin kuin näkyy vaikka tuolla oikein alalaidan kuvassa, niin niissä näkyy just tätä tämmöistä yläkapenevaa hautakiven muotoa. Myöhemmissä haudoissa Suomessa niin tätä muotoa on selkeästi tavoiteltu myös muokkaamalla, eli tässä on kuva Uukuniemen Papinniemen 1400-1600-luvuille ajoittuvalta ortodoksiselta kirkkomaalta, niin tämä ei ole luonnonkivi, vaan sitä on muokattu. Ja esimerkiksi Paimion Räpälässä on varmaan monien tuntemat hautamerkit, jossa on myös tämmöinen ylöspäin kapeneva muoto, niin ne on myös muokattuja. Ja tarkoituksella sitä viisikulmiomaista muotoa tavoittelevia. No sitten mennään vielä näihin hautakivien väriin. Eli suurin osa Ristimäen hautakivistä on väreiltään melko kirjavia, mikä johtuu luultavasti ihan siitä kivilajeista, mitä siellä paikan päällä on käytetty. Suurin osa kivistä on graniittia, Jussi Kinnunen on sen analyysissaan todennut, ja usein graniitissa saattaa numerossa 2. Mutta se, mikä minun mielestä ainakin on sinne tarkoituksella valittua, on sitten nämä punaiset hautat. Aika monessa haudassa tämmöistä punertavaa tai punaista kivilajia käytetty. Ja punaisia hautakiviähän, niihin on kiinnitetty aiemmin huomiota muillakin kohteilla. Eli punaista hiekkakiveä on käytetty esimerkiksi Ulvilan liikistössä, Hittisten Syrkundetissa, Koroisten niemellä, Euran luistarissa. Ristimäellä ei tosiaan ole hiekkakiveä, vaan ne on tämmöistä hyvin hienojakoista graniittia, mutta idea on niissä todennäköisesti sama. Ja se, mihin tämä väri pohjautuu, niin siitä voi esittää monenlaisia tulkintoja. Punainenhan on värinä
jo semmoinen kivikauden ihmisille todennäköisesti merkityksellinen, koska se on ollut verenväri monella tapaa hyvin symbolinen. Punaista okraa on käytetty haudoissa ympäri maailmaa. Ja on tulkittu, että se voisi esimerkiksi symboloida sit elämää. Joten voi olla, että tämä punaisen värin käyttö perustuu jonkinlaiseen tämmöiseen esikristilliseen uskomukseen. Mutta sitten toisaalta, kun me katsotaan näitä muita varhaiskristillisiä hautakiviä, niin ne on ollut nämä hienoimmat alun perin värikkäästi maalattuja. Eli tässä on oikealla ihan tämmöinen rekonstruktio, mikä on tehty ruotsalaisesta hautamonumentista. Ja sitten on vasemmalla taiteilijan näkemys siitä, miltä tämmöinen Ruotsin yksi kirkkomaa olisi 1000-luvulla voinut näyttää. Eli näissä on ihan tämmöisiä silmin havaittavia värijäänteitä sitten näissä ruotsalaisissa hautamerkeissä, mitä on voitu analysoida, nuo värit niiden perusteella. No näistä suomalaisista hienoimmistakaan hautakivistä tämmöisiä ei tunneta. Niitä ei ehkä siis todennäköisesti ole maalattu tai sitten kaikki värijäämät on aikojen saatossa kadonnut. Muutama näistä varhaiskristillisistä kaiverretuista hautakivistä Suomessa on tehty punaisesta tai tämmöistä punertavasta kalkkikivestä, kuten esimerkiksi tämä Turun tuomiokirkon yksi hautalaaka. Tässäkin voidaan pohtia, se voi olla tietenkin sattumaa, voi olla, että kiven hakkaajalla on vaan ollut käytössä punertavaa kalkkikiveä, mutta voi tietysti olla, että sillä on myös haluttu jäljitellä tämmöisiä hienoja maalattuja hautakiviä. No sitten katsotaan ihan muutama dia näistä puisista hautamerkeistä, millaisia ne olisi voinut olla, tai ainakin, että mitä jäänteitä niistä on jäänyt. Näiden tutkiminen on huomattavasti kivisiä vaikeampaa, koska tosiaan tämä puu säilyy niin huonosti Suomen maaperässä, jossa se ei ole erityisolosuhteita. Muutamia hautojen pinnalta on jäänyt ihan tämmöisiä hiilisiä jälkiä, joko yhdestä haudasta on tämmöinen pyöreähkö hiililäikkä, mikä voisi olla jonkinlainen hautapaalu olla, tai sitten tämmöistä ihan konkreettista hiiltä. Mutta enimmäkseen tätä aineistoa tutkitaan tukikiveysten ja rautanaulojen kautta. Eli viite puisesta hautamerkistä voi olla haudan päälle rakennettu tämmöinen pieni kiveys, jossa kivet on niin pieniä, että ne ei itsessään voi olla toiminut hautamerkkinä, mutta ne olisi voinut tukea sen sijaan puista hautamerkkiä. Ja usein näissä onkin, niin kuin esimerkkikuvista näkyy, niin keskellä joku tommoinen hieman tyhjempi kohta, missä se puinen merkki sitten olisi voinut olla. Toinen löytöryhmä, mikä viittaa puisiin hautamerkkeihin, on rautanaulat. Ja näissä mä tarkoitan nimenomaan hautojen pinnalta löytyneitä rautanauloja. Eli arkunnaulat on tietenkin siellä haudan pohjalla, missä arkkukin on ollut, mutta sen lisäksi me ollaan löydetty sieltä hautakuoppien pinnalta rautanauloja, jotka todennäköisesti on nauloja, joita on käytetty kiinnittää näitä puisia merkkejä. Niitä on yhtä hautaa kohti yleensä 1-4 kappaletta ollut niissä haudoissa, mitä niitä on löytynyt. Naulojen pituus vaihtelee 3-10 senttiin, niitä on ihan kaiken muotoisia. Eli luultavasti nämä on jostain muusta tarkoituksesta kierrätettyjä rautanauloja, joita on sitten käytetty näihin hautamerkkien kiinnittämiseen. No sitten se, millaiselta nämä puiset hautamerkit on näyttänyt, niin on hyvin vaikea kysymys. Me ei oikeastaan tiedetä, että käytettiinkö tähän aikaan ristejä haudoilla. Keskiaikaisessa Euroopassa sitä suositeltiin, mutta se, että tehtiinkö niin täällä Pohjolassa, on sitten ihan eri asia. Grönlannista on löydetty jopa 1100-luvulle ajoittuvia puisia hautaristejä, mutta ne on todennäköisesti enemmän ollut semmoisia hautaan mukaan annettuja antimia kuin niinkään hautoja merkinneitä ristejä. Myöhemmiltä ajoilta me tiedetään, että ristit on voinut olla hyvinkin koristeellisia, niin kuin tässä esimerkkikuvassa Kivennavan kirkkomaalta näkyy, tai sitten toisaalta ne on voinut olla tämmöisiä hyvin yksinkertaisia, karkeatekoisia ristejä. Mutta ristien sijaan on voinut käyttää esimerkiksi hautalautoja, jotka oli sitten myöhemmin 1800-1900-lukujen vaihteessa hyvinkin suosittuja. On voitu käyttää koristeellisia hautapylväitä, joita esimerkiksi ortodoksisilta kyläkalmistoilta tunnetaan.
Tai hautapaaluja tunnetaan suomen sukusten kansojen keskuudesta, ja niitä on voitu esimerkiksi värikkäillä nauhoilla sitten lisäksi koristella. No se, mitä me oikeastaan tiedetään, niin on se, että tällaisia jonkinlaisia puisia hautamerkkejä on ollut. Osa niistä on ollut suurehkoja luultavasti, koska ne tukikiveykset on osassa melko massiivisia, ja osa on selkeästi ollut moniosaisia, koska sieltä on niitä rautanauluja tullut, jotka on niitä merkkejä kiinnittänyt. Mutta onko ne ollut ristejä, onko ne ollut jonkin muun muotoisia, niin sitä on vaikeampi sanoa. No sitten mä hyppään, koska mä oon nyt aika lailla aikani lopussa, niin noi viimeiset diat yli, ne olikin tämmöisiä taulukkoja, ne ei ollut niin kiinnostavia. Ja mennään tänne viimeiseen diaan, eli miltä se kirkkomaan maisema olisi näiden hautamerkkien valossa näyttänyt. No niin kuin tässä on tullut esille, niin suuri osa näistä hautamerkeistä on ollut melko vaatimattomia, myös melko matalia. Ne on kohonnut maanpinnan yläpuolelle ehkä vaan 15-20 senttimetriä. Toki sitten ne puiset hautamerkit on luultavasti ollut korkeampia, koristeellisempia, jonkin verran näyttävämpiä. Ja haudat ei tosiaan ole rivikkäisessä järjestyksessä, niin kuin usein on myöhemmällä keskiaikaisella hautausmaalla, vaan jonkinlaisessa muussa ehkä perhetalokohtaisessa järjestyksessä. Sen vuoksi, että nämä kiviset merkit on niin matalia, niin minun oletus on, että sitä aluskasvillisuutta on jonkin verran hoidettu siellä hautausmaalla. Toki se on myös siellä käytössä tallautunut ja pysynyt sen myötä kurissa, mutta luultavasti siellä on jonkinlaisia hoitotoimenpiteitä tehty, jotta nämä haudat on saatu pysymään näkyvillä. Mäki on luultavasti ollut aika avoin puuston suhteen, koska niitä hautoja on siellä hyvin tiheässä. Hautojen välissä on voinut muutama puu siellä tietenkin olla, mutta luultavasti sitä maisemaa on hallinnut se puinen kirkko siellä mäen päällä, ja sieltä se on näkynyt kauas ympäristöön pitkälle Kaurajokilaaksoon. Ja loppuun vielä mainoksena. Uusi tuore kirja taisi viime viikolla olla, kun tämä varsinaisesti ilmestyi, tämmöinen tuoreita näkökulmia Suomen keskeään arkeologiaan. Tässä on 11 artikkelia nimenomaan tämmöisestä uudesta keskiajan tutkimuksesta. Tästä mun aiheestani muun muassa on siellä yksi artikkeli ja muita vielä paljon ansioituneempia artikkeleita sitten siellä mukana. Tätä saa ostettua Suomen keskeään arkeologian seuralta esimerkiksi näistä osoitteista, mitä tähän on laitettu, niin tilaamalla. Ja näitä löytyy myös Turun yliopiston arkeologian oppiaineelta. Jos asuu Turussa, niin saa sitä kautta sitten haettua. Ja tämä on tosiaan suomenkielinen julkaisu. Tämä on ihan vertaisarvioitu, mutta suunnattu tämmöiselle suuremmalle yleisölle. Eli se ei ole ehkä ihan niin semmoista tieteellistä jargonia kuin sitten jotkut muut arkeologin tekstit voi olla. Mutta kiitoksia.